Terve! Se olisi 20. päivä maaliskuuta ja ruvetaan kahtomaan, onko meillä saalista tänään. Jesse ja Nellin kanssa tultiin. Vaihdetaan jokainen verkko nyt. Nelli kohta tulee kalaa ehkä. Limppulainen. Nelli, siellä on niitä korppeja ja muita. Nelli, tänne, tänne. Tule tänne nyt. Eilen käytiin majavametälläkin, mutta ei tulne samaan aikaan. Kotiin kun mentiin, niin tuli kamerasta kuvaa, niin se mäni syömään. No Jesse kävi nyt sunnuntaina, niin se sai majava haulikolla lopsautettu. Nahka on nyt suolassa. Laitetaan sitten, kun jos enemmän tulee, niin kaikki kerrallaan sitten jalostukseen. Taitaa kohta tulla kala. Mitäs sä duunaat? Niin, sit ala pau. Mitä nyt jännittää? Mikä siellä juputti? Se hauki vai lahna vai kuha vai taimen vai kuhaha se on. Ja aika vöyri. Nelli! Kato! Katos! Kuha! Jes, ei muuta kuin katsoa tähän kohta toinen verkko. No niin, sit Nelli kahautaa toinen verkko. No niin. Nelli nyt riitti se. Nelli. Katsellaan kohta viimeinen verkko. Eikö mukaan aku 2 kuhaa? En ala. On siellä joku kala. On. Nelli nyt jännitetään, että onko meillä... Kato! Mikä tuo? Lahna! Lahna! No niin, ainakin lahna siellä on, se on varma nakki.
Vielä tulee joku. Joo, toinen. No, toinen. Joo, tässä on viimeksi kolmilla tässä. Jeppistä jee. Se oli sellainen reissu. Eka verkossa kaksi kuhilaista ja pari lahnan lappua sitten lopuksi. Ihan. Eikö kolme kuhaa meillä? Mitäs me höpöt? Meni jo laskussa sekaisin. Hyvä juttu. Sanohan Nelli heippa. Nelli! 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 Joo. Ei muuta kuin kiitos ja moi moi.